Ladies and gentlemen, this is Giant. Jälleen kerran on Suomen huimapäisimmät moottorikelkkakuljettajat kokoontuneet ajamaan viidettä Giant Enduroa Kemijärvelle. Jättiläisen osallistui tällä kertaa 84 kuljettajaa. Mutta katsotaanpas, mitä kelkoille tehdään ennen varsinaista kilpailua. Mitäs voi, että sinä Raimo laitat? Mä pistän tähän tämmöstä maalia, kun me merkitään niin tässä moottorikytkin ja pakoputki. Sitten sen takia, että sitä nähdään sitten, että onko sitä kisan aikana vaihdettu. Ja jos jollakin tulee nyt vielä tässä vaiheessa ongelmia, niin meidän luvalla pystyy tekemään vielä muutoksen. Tämän jälkeen ei näihin saa koskia ilman järjestäjän lupaa. Mitä alustasta katsotaan, Raimo? Me pyritään katsomaan, että täällä on niin kuin sääntöjen mukaiset nämä pohjaraudat, eli ohjausraudat. Ja sitten, että tänne ei ole tehty mitään ylimääräisiä vahvistuksia, koska nämä on aivan tuotantolaitteita. Ja niin kuin näette, niin täällä on kaikki niin kuin kuuluukin hyvässä järjestyksessä, hyvässä kunnossa. Kilpailupäivän aamuna alkaa tunnelma tiivistyä, onhan edessä jättiläisen kaataminen ja katkolla Suomen mestaruus. Mutta mitä mahtavatkaan pohtia kilpailijat ja minkälaisin miettein matkaan? Tämä pitää ajaa heti alusta asti, niin paljon kuin lähtee. Ei siihen ole mitään muuta strategiaa muuta kuin, että alusta loppuun pitäisi mennä kauhean kovaa. Se on ainoa strategia, jos meinaa pärjätä. Kyllä me lähden ihan täysillä alusta lähtien, että katsotaan sitten, että kuinka korkealle sillä pääsee. Se on sitä jossittelua. Tietenkin ajetaan niin kuin joku päästä. Pitää sinne keulaporukkaan päässä ja voittuahan me lähtien. No ei muuta kuin sinkki suorana. Mikä se nyt sai miehen vielä innostumaan tähän Giant-kilpailuun mukaan, siis varsinaiseen kilpailuun? Kyllä kai tämä lähti ennen kaikkea huulenheitosta viime keväänä, nämä maahantuojat esitti tämmöisen. Miehän kyllä otti sen huulena, että sun pitäisi joskus ajaa Gianttia. Mä että joo, kyllä se voi ajaa. Ja sitten syksyllä kelekkanäyttelössä ne sanoi, että peritte vehkeet on valaaminen ja ethän sä perulupaus. Ei voi perua. Tänään mukana Giantissa katkolla Suomen mestaruun. No joo, täytyy lähteä voittamaan, ei täysin muu. Ei muu auta, mies katsoo tuossa tuimolti silmillään, että näin on. Ja siinä meidän kisaemäntä naputtelee, toivottaa hyvää onnea karhunkaivajalle. Ja sitten me odotetaan.
Minä olen muiltakin kysynyt, mitä mieltä sanot tästä ilmasta. Ja mun kaikille sama, ihan hyvä. Luuletko, tuleeko näkemävaikeuksia? En usko, että pahempia tulee. Sillä lailla onnea ja menestystä Pekalle ja tuo ottomoveroa tänä päivänä kohtuun. On teidän idoli? Onko semmoista? Ei ole oikein. No ei ole kyllä oikein löytynyt. Teidän. Tämä on ensimmäinen kerta, että tämä on tämmöistä, vähän uutta vielä meille, mutta kivaa tämä on kyllä. Niin, mikä tässä teillä viehättää? Mitä kivaa tästä löytyy? Tuota, hirveä tohina koko ajan päällä. Ja siitä sinä tykkää? Joo, kyllä. On niinku kova vauhti menossa ja itsekin on kelkkailu ja se on hauskaa. Saijan kisa kiinnostaa myös ralliniistä. No joo, mä oon eka kerta, että se on niinku hyvä hetki tulla katsoa. Monta vuotta pitänyt tulla ja kova menee kaikki. Et tosi mielenkiintoista tulla katsoa. Haluttaisiko mennä paanalle? Ei, että sanotaan näin, että tää on niin kovin, mutta mä itse harrastan tätä, että mä tykkään, että tää on tosi upea laji. Nää on aivan uskomaton fysiikka nää kavereja, noi kelkat on mielettömiä. Mun mielestä mieletön laji. Kyllä, ja toi meno on aika hurjaa. On. Kun sä eka kerran näet, niin ei taju ollenkaan, kuinka kova ne menee. Ne menee vauhtiahan. Siinä varmasti on 112. Joo, ja hirveitä nöylejä ja reikiä, kun ne vetää nappilaudas. Että... Onko niin, että autossa on helpompi pysyä siellä hytässä ja kaarien sisällä, kun tuossa kelkassa joutuu sarvien varassa olemaan? Mitä sarvet? No, se on ihan toinen elementti, mutta sehän on tässä, että tämähän on erittäin hyvä fyysisesti, niin kuin meille, joka ajaa rallia tai rataa, ja sitten se on kaikki elementit, että sä voit kehittää ajosilmää ja kaikki, että... Mutta nämä on mielettömiä kavereja ajaa, joka tämmöisen ajaa läpi. We'll be right back.
Janne Tapio, miten meni tämä nelos EK? No kyllä se aika hyvin, että en tiedä. Vähän turhan nopeaa tämä ajaminen. Taitaa kaasupohjassa jotakin mettätoteita ja sitten tulee jotakin tuuliheittoa. Ja jos sitä varoitusmerkkiä ei satu näkemään, niin siinä lentää kyllä kuin leppäke, eihän se käy tosi pahasti. No, vähän nopeut liian kovia, että en minä oikein tykkää, että näin lujaa ajeta. Tulee niin vaarallista. No toivotaan, että sulla ainakin tuo neljäs sija säilyy ja toki siitä vielä päränsä. Kiitos. No, ole hyvä. Väinö, miten meni? Saatamman kenenkaan on vähän laitettua tässä, tietenkin on vähän vika. Tuli vahinkoja niinkö? Joo, jalkahan pikkurikas kävi, mutta ei siinä ei ole mitään. Että eikä sitä aamulla jatketa sitten hyvissä voimissa ja pannaan samanlaista kyyhtiä. Mitä mieltä sä oot tästä radasta nyt, kun on ajettu 4 EK:ta, niin minkä tyyppinen sinun mielestä on tämä reitti? No sanotaan näin, että tää on nyt sitten sitä enduroa oikein tyypillisimmillä, että ei mennä vaan pelkästään lätkä pois, vaan kyllä tässä pitää niinku ajotaitoa pitää olla ihan mahdollisuus. Mutta sitten on myös nopeita osuuksia. Joo, siellä on just sen verran on, että pikku se saa huilailla siellä, ja, mutta siinä ei pääse näyttelemään, eikä tuo keskinuppo se ei pääse liian korkeaksi. Vauhti on kovaa ja taistelu voitosta ankaraa, mutta minkälaiseen tunnelmaan on siivittäytynyt kisan hermokeskus? Sinä olet tämä Hermokeskuksen semmoinen viestimies. Yksi vanha sanonta on, että kaikki tiet vievät Roomaan. Onko tässä tapauksessa nyt niin, että kaikki viestit sitten tulevat sinulle? No kyllä se varmasti näin on, että tämän kilpailun johtokeskuksen kautta niin kuin periaatteessa pyritään hallitsemaan tätä koko hommaa. Ja tässä meillä on niin kuin apuna nämä viestivälineet, millä se toteutetaan ja se on tietysti tämän kilpailun seurannan, kilpailun kulun kannalta äärimmäisen tärkeää, että ne tulevat vain minun kautta. Ja kaikki on tähän saakka pelannut? Kaikki on pelannut tosi hienosti tähän saakka. Sinä et kuitenkaan ole ensimmäistä kertaa tässä hommassa? No ei ihan ensimmäistä kertaa. Taitaa olla 10, olisikohan 11 vuosi menossa. Näin tunnelmoitiin kisakeskuksessa. Minkälaista oli vauhti ovalissa, joka ajettiin ennen Giantia? We'll be right back.
Kilpailujohtaja Pekka Riipinen, onko sinun peukalon alla ja sinun vastuulla sitten kaikki? No kaikki, mikä tähän kilpailuun oleellisesti liittyy, eli tämä koko ruljanssi, sanotaan, että pois luettuna tuo kahvila, niin kaikki muu on minun peukalon alla tällä hetkellä. Oliko sitä mieltä, että tänään lauantaina kello 14 no kilpailun palkinnot kuitenkin voidaan jakaa? Minä uskon siihen, että me tiedämme voittajan kello 14. Palkinnothan jaetaan illalla juhlallisesti meidän juhlallisuuksien yhteydessä, mutta uskon, että voittaja tiedetään kello 14. Mitenkä sitten tulevaisuudessa? Pitäisikö tätä laajentaa kansainvälistä vai mitä voisi tälle tehdä? Vai tarviiko tehdä yleensäkään mitään? Kyllä me olemme asettaneet jo aikoinaan tavoitteita tälle tapahtumalle ja edelleen tavoitteenamme on, että jossakin vaiheessa tämän kisan yhteydessä on kaksi isoa M-kirjainta. Eli moottorikelkka Enduron maailmanmestaruus ratkaistaan Kemijärvellä. Toinen kilpailupäivä aloitetaan Yleisö EK:lla. Mitä miettivätkään kuljettajat? Onko kaikki kunnossa? Kyllä on joo. Miten meinaat ajaa? No täysillähän se on lähettävä tästä ajamaan ja katsottava maalissa, mitä se tulos näyttää. Eli petraat heti alusta saakka tuota viidettä sijaa? Kyllä, yritetään koko ajan. No miten tämän päivän aiot hoitaa? No yritetään sitä kärkipaikkaa pitää. Että heti se alusta saakka? Joo, se on tavoite ja maaliin pitää päästä. Kuinka kova riskiä aiot ottaa? No ei tässä hirveitä riskejä oteta, mutta maaliin tullaan. Tuomo johat kisaa ja nyt on alkamassa ensimmäinen pikataival. Otatko täysiä ja eikö pitää muut vielä takana? Nyt tämä pikataival, tämä on semmoinen Yleisö EK, että tuosta kyllä kannattaa olla varma vielä, että turha täällä ruveta mitään urhollisuutta näyttämään, että yleensä tämmöisillä vahinkoposin sattukin, että kyllä tänä päivänä niin varman päälle ajo maaliin pitää päästä, no tavoitteena ja katsotaan, miten korkealla ollaan. No mitä aiot tehdä tänä päivänä? Aiotko pysytellä tuossa kärjen tuntumassa ja voittaa tämän kisan? Sitä ei tiedä, pirukaan pitää vaan pysyä jäljellä nyt. No minkälainen on kunto miehellä ja missä kunnossa on kelkka? Kunto on hyvä. Ja kelkka on vielä parempi. Yhdessä ja eilisen päivän jälkeen. Mitenkä nyt? No mitäs, nyt lähdetään pomppimaan kuin popcornit sinne, että on, nyt on rankkaa reittiä tiossa. Mutta kärki ei ole kovinkaan kaukana kuin yhdessä. Ei ole kaukana, mutta täytyy yrittää vähän nousta, ainahan se on parempi, mitä ylempänä on. And now, let's go!
Onko tähän mennessä sattunut mitään? No heti aamupäivällä oli yhden kilpailijan osalta, että hän eksyi ensimmäisellä EK:lla, niin siinähän jouduttiin sitten lajisäännöstön perusteella hänen tuloksensa hylkäämään. Mistä te tiedätte tuolla matkan varrella, mitä siellä sattuu? Meillä on koko ajan laaja puhelinyhteys koko tästä liikenneverkosta ja me pystymme kuuntelemaan niin SPR:n toimintaa kuin myös tämän johtokeskuksen yhteydenottoja näihin maalipaikkoihin. Että kaikki vilipilinen paljastuu. Kyllä näin on ja tietysti me pystytään koko ajan elämään mukana siinä ja heti kun nähdään jotain, niin kerrotaan kilpailun johtokeskukseen, että otetaan tuo asia ja selvitetään ja he kertovat sitten meille sen, mitä siellä on tapahtunut. Me voidaan tehdä päätös täällä aivan maastossa. Matkaa on taitettu noin 600 kilometriä. On voiton juhlien aika. Tuleta. Mihin ratkesi tämä kisa? Mikä sinne ratkesi? Sinä olit kärjessä lähes koko... Tänne oli tänne oli nuo EK:t oli tosi hyvät ajaa. Eli tosi hyvät EK:t tuli Utsijärvellä tuolla, että se oli aika ne kävi kuin nenä päällä, niitä oli ilolaskin. Se oli sekuntitaistoa sun tuon Pekan ja Juujärven Väiskin kanssa. Joo, että ei siinä ollut varaa lipsauksia, mutta kovaa piti tulla koko ajan. Missä sinä syntyi tämä ero kuitenkin? Patikoille, minun mielestä. Nopeita patikkoa. Vaihdetaan lujaa. Kiitoksia. No hyvä.
Niin varmaan. Toimittamalla Polaris Mönkijällä kokonaisajalla 5.49.17 Polaris XR 440 Kemotin Juhan Kostamo. Ja sieltä tulee mies keukoineen kaikkineen päivineen. Jättäkää keula yleisöltä ja siitä alas. No niin, vielä kerran onneksi olkoon. Miltäs tuntuu tulla tuossa oman kelkan päällä perinteisesti sisään kannettuna, eli täyspalvelu? Tosi mahtavalta. Tätä on ottanut 10 vuotta. Koska sä olet ollut mukana joka ainoassa kajatissa? Kyllä. Missä sä ajoit ekan kisan silloin 10 vuotta? Muistatko vielä? En muista. Kysytään sitten, mikä on eka kisa, jonka muistat? Okei, no se siitä. Mites tästä eteenpäin? Onko nyt sitten kelkkailussa kaikki saavutettu, ainakin jos puhutaan tuota endurosta, kun on tää voittanut? Ei ole. Suomen mestaruus on saamatta. Sekin on ensi vuoden tavoitteena. Kyllä, eihän sitä voi huonolta. Ei tää huono työnäytö, jatkako samanmerkkisellä kelkalla? Kyllä. Annetaan Juha Kostamolle huippukovat huutoaplodit vielä. Kiitoksia, hyvät ystävät. Nyt näyttää siltä, että tämä homma on vain päätössanoja vaille ja voisi olla esimerkiksi niin, että I'm
Seitsemänteen Giant Enduroon Kemijärvelle osallistui lähes 100 kuljettajaa. Kova taistelu oli alkamassa. Erämaassa lunta on todella paljon ja kisaa edeltävänä yönä sitä tuli runsaasti lisää. Näin ollen reitiltä ulosajo voi tulla runsaasti lisää minuutteja. Kilpailun aattoiltana suoritettiin kelkkojen katsastus ja tarkistettiin kilpailijoiden ensiapuvarustus. Vauhti erikoiskokeilla on hurjaa ja riskit suuret. Uutena erittäin tärkeänä turvavälineenä jokainen kilpailija sai mukaansa Benefom turvamatkapuhelimen. Ja näin yhteys erämaasta kilpailukeskukseen oli turvattu. Giant Enduron molempina kilpailupäivinä taisteltiin myöskin tärkeistä SM-pisteistä. Kolmen aikaisemman kisan jälkeen tilanne oli kutkuttavan tiukka. Kärjessä tuttuja nimiä. Forssell, Juujärvi, Rinkinen. Tiukasta taistelusta huolimatta miesten mietteet ovat rauhalliset. Sinä johat tällä hetkellä niin tätä 52 pisteellä, mutta 10 pistettä jäljestäpäin hengittää sinua Väinö Juujärvi niskaan. Aika kutkuttava tilanne. On joo, että minä nyt hengitän niin Juujärvi tänään niskaan, kun se ajaa minun eellä tuolla. Että se on ihan jännä tilanne. Niin, eli Juujärvi ajat takaa, joka joo. Tosiaan on 10 pistettä sinusta jäljestä. Miten aiot ajaa? Kelkkaa hellien, virheitä vältellen. Mutta silti lujaa. Tämä matka on aikamoinen. Giantti on aika kovaa kellistää. Mitä luulet sitten, kun on nämä 2 päivää ajettu, niin miten tuossa käypi? Forsselli vai sinä vai joku muu? No, toivotaan, että minä. Onko sulla kelkka kunnossa ja mies kunnossa? Kyllä, kaikki pitäisi olla kohdalla. Että sitä nyt ei tiedä tosiaan ennen kuin tämän päivän aikana, että miten kelkka kulkee ja miten itse on sitten, onko ajovireessä. Ja sitten minkälainen on rata, että mä nyt ainakin uskon, että on turvallinen, kun hiastaa nopeuttaa tämä pehmiä lumi ja näkyväisyys tulee hyväksi, kun aurinko paistaa. Nukuttiko viime yönä? 4 aikana heräsin. Mikä on tämän päivän tilanne, kun tässä ollaan lähdössä tuonne ensimmäiselle EK:lle? No vähän se takaa, että tilanne on. Pitäisi voittaa kyllä. Sinun lähtöpaikkasi on 5. Sehän on aika hyvä, kun ajatellaan tämän hetken tilannetta, että siellä on rata kunnossa ja ilmakin on hyvä. Joo, kyllä se varmaan aika hyvä tulee olemaan. En tiedä. Katsotaan. Pilvetön taivas ja muutama pakkasaste siivitti kilpailijat matkaan kisakeskuksesta Kemijärven liikuntahallilta. Vauhdikas meno keräsi yleisöä myös erikoiskokeille. Menemme suoraan EK2 tapahtumiin.
EK2 Artikkat ei suosinut ainakaan Yamaha-tallia. Numerolla 18 lähtenyt Tuomo Forssell joutui keskeyttämään kisan, kun EK-ta oli ajettu noin 50 kilometriä. Vain hetkeä myöhemmin toinen Yamaha-kuljettaja Mika Laituri keskeytti kisan samassa paikassa. Tuomo Forssell, ollaan tässä toisen erikoiskokeen suurin piirtein puolessa välissä ja olet tullut tänne penkalle. Mistä tämä johtuu? Tekninen vika. Tämä on moottoriurheilua. Ja nyt kävi näin, mutta ei siinä mitään. Huomenna uudestaan. Lähdetään toista peliä ja kokeillaan huomenna uudestaan. Oliko tuo reitti niin vaikea, että siellä ei sitten... Ihan helppo reitti. Ei siinä mitään vaan. Tekniikka on tekniikka ja ei sillä mitään voi. Onneksi se on ihmisten tekemiä vehkeitä, niin nehän löytyy vielä osin. Et jäänyt uralta ulos? Ei missään vaiheessa. Ei. No ei, huomenna. Ei, okay. Ajo oli ihan ok. Ei siinä ollut mitään. Että vaikka minä. Ja tämä päivä on nyt sitten tässä? Tämä päivä on tässä. Mika Laituri, sinulla oli vähän epäonnea tuolla toisella EK:lla. Kyllä oli kauheita kanteja. Runko meni poikki. Ja oli vaativa toi reitti. Vai? Kyllä tosissaan, lunta niin pirusti. Eli tulit liian lujaa semmoiseen paikkaan, jossa ei... Ei siinä ollut mitään merkkiä, että ei sitä. Kaikki ensin on ajanut samaan paikkaan. Toisella kestää, toisella ei. Näin dramatiikkaa EK2:lla ja tilanne SM-pisteissä kiristyy. Tuomo Forssellin pistejahti jäi toisen kilpailupäivän varaan. Sen sijaan Ari Kasanen Artikkatillaan ajoi pohjat tällä EK:lla, mutta taistelu oli kovaa ja erot kärkeen olivat pienet. Menemme ensimmäisen kilpailupäivän viimeiselle erikoiskokeelle 4, Salkom. Ja näin oli ensimmäinen kilpailupäivä takana ja tiukka taistelu Giantista ja SM-pisteestä jatkuu. Pohjat erikoiskokeilla 4 Salkom ajoi korvatunturin kelkkailijoiden Väinö Juujärvi ja toisena Haminan seudun Joni Rinkinen, vain 2 sekuntia jääneenä. Kolmantena tällä erikoiskokeilla Kemijärven moottorikerhon Pekka Tuovila. Kokonaistilanne ensimmäisen kilpailupäivän jälkeen olikin suoraan käännetty järjestys 3 parhaan osalta erikoiskokeilta 4. Sajanttia johtaa Kemotin Pekka Tuovila, saaden näin 20 arvokasta SM-pistettä. Toisena Joni Rinkinen ja kolmantena Väinö Juujärvi.
Näin tilanne kaventui myös S-pisteiden osalta Rinkisen ja Juujärven välillä. Kelkkojen saapuessa kisakeskukseen oli matkaa taitettu 274 kilometriä, aikaan 3 tuntia, 33 minuuttia, 33 sekuntia. Tiukan kamppailun jälkeen oli aika huoltaa kelkat seuraavaa päivää varten. Niin varikkoalueella kuin kisakeskuksessa seurattiin suurella mielenkiinnolla päivän tapahtumia. Toinen kilpailupäivä alkoi myös hienon sään vallitessa, ja matkaan lähdettiin käännetyssä järjestyksessä. Heti aamusta menemmekin erikoiskokeille 5 KOF.
Käännetty lähtöjärjestys näkyi heti EK5 tuloksissa. Ensimmäisen kilpailupäivän nopeimmat jäivät noin pari minuuttia kärjestä. Edellispäivän haaverista kovaan SM-pistetaistoon noussut Tuomo Forssell jäi Pekka Tuovilasta vain yhden sekunnin. Mutta erittäin kovaa tuli myös Joni Rinkinen häviten Tuovilalle 4 sekuntia. Sen sijaan korvatunturi Väinö Juujärvi joutui antautumaan Tuovilalle 29 sekuntia. Seuraava erikoiskoe 6 Teboil oli varsinainen yleisö EK, joka ajettiin Kemijärven jäällä keskustan tuntumassa. EK6 oli pituudeltaan 5 kilometriä, joten aikaerot olivat hyvin pienet. 20 kärki mahtui 10 sekunnin sisälle. Sen sijaan erikoiskokeilla 7 Yamaha alkoi erot näkyä. Seurasimme tilannetta tankkauspaikalla. Joni, mikä on nyt tilanne omasta mielestä, kun on ajettu 7 pikataivalta? No, ei oikein tiedä. Vähän ongelmia, pieni ongelmia. Katsotaan yhtä. En tiedä aikoo yhtään, miten muuta on tullut. Missä niitä ongelmia oli? Miehessä, koneessa vai putositko pään alta? Vähän sen miehessä, vähän. Ajovirhe. Mutta kone kestää? Kone kestää. Tuomo, 7 pikistä on ajettu. Mikä omasta mielestä tilanne? En tiedä. 500 kierrosta puuttuu koneesta, että mietin missä ne on. Että välillä se kulkee, välillä se ei kulo. Että en tiedä, että ihan oma ajan hyvin. Mennään vielä yhtä virheitä tullut tehty, mutta että läppätiskissä on tullut koko ajan. Se, että vähän kovemmin voisi kulkea. Eikö se saa tankata? Mä oon tänä aamuna kyllä paljon johtaa tekemään. Väiski, 7. pikataivalon takana. Miten meni? Raskasta. Raskasta on, 2 kertaa on mennyt lasi yli. Miten mies lasi yli? Niin äkki pysäystyy? Niin, se on niin äkki pysäys, ettei siinä kerta kaikkiaan pysy sarjassa. 2 pitkää pikataivalta jäljellä, miten ajat? No, en ainakaan varman päälle, että perkele mennään, jos hajuvaa, niin hajukko. Niin, paljon ajan kuin jaksan. Taistelut Giantista oli kovaa loppuun saakka. Viimeiselle erikoiskokeelle 9, Lynx, lähdettiin Pekka Tuovilan johtoasemasta. Pahimpana uhkaajana takaa tuli Joni Rinkinen, eroa kuitenkin 2,5 minuuttia. Kamppailu pronssimitalista käytiin Pekka Ollilan ja Väinö Juujärven välillä.
Ja näin oli viimeinen erikoiskoe ajettu. Kemotin Pekka Tuovila tuli niin kovaa, että kokonaiskilpailun osalta eroa pahimpiin uhkaajiin tuli lisää. Ensimmäisen kilpailupäivän jälkeen ero Joni Rinkiseen oli vain 8 sekuntia. Mutta toisena kilpailupäivänä eroa tuli lisää lähes 3 minuuttia. Rinkisen toinen sija varmisti kuitenkin tämän vuoden Suomen mestaruuden. Kamppailu pronssimitalista kääntyi Pekka Ollilan ja Väinö Juujärven välillä Ollilan eduksi. Eroa maalissa 31 sekuntia. 2 päivää oli menty todella kovaa. Mestareiden osalta ilmalennot jatkuivat vielä kisakeskuksessa. Niin, tämän vauhdikkaan tunnarin myötä, hyvät katsojat, tervetuloa mukaan 8. Giant-kelkkakisaan tänne Kemijärvelle. Tämä on samalla vuoden 1998 Enduro SM:n 3. osakilpailu ja sarjan ainoa 2-päiväinen sellainen. Useita satoja kilometriä vauhtia äijistä ja kelkoista mehut pois ja röykkyä tulee riittämään. Lunta on tänä vuonna Kemijärvellä runsaasti. Nyt lähdetään mukaan leikkiin katsomaan, mitä tuolla metsässä tapahtuu. Kilpailu lähti käyntiin todella lumisissa olosuhteissa ja Joni Rinkinen ja Ari Kasanen pitivät huiminta vauhtia A-luokassa. Esa Väisäsen, Janne Nevalaisen ja Tuomo Forssellin peesatessa EK1:llä 65 kilometrin osuudella kärkiviisikossa, mitä tulee A-luokkaan, totutusti nopeimpana pidettyä. Tällä kertaa kuitenkaan A ei ollut nopein luokka, vaan arvonnassa ensimmäisen lähtöpaikan saanut D-luokka, puhalinkone luokka, piti tahtipuikkoa Giantin ensimmäisenä päivänä. Puhalinluokkahan on A-luokan ohella virallinen SM-luokka, joten siinä suhteessa on toisen SM-luokan ja suuren osanottajamäärän omaava D oli ihan hyvällä paikalla kerrankin parrasvaloissa kilpailun kärjessä. Petri Westerinen, Pasi Laitinen, Timo Kohonen, Juha Peltoniemi, Marko Saksberg olivat puhalinkoneluokan
viisi ensimmäistä. Ja kärkikymmenikössä mukana vielä Törmänen, Kontiokoski, Räty, Alaku, Kylmänen ja Mustonen. Samaan aikaan B-luokassa Sami Tuupanen Tuupovaarasta piti parhainta vauhtia. Mika Leppänen Pohjois-Karjalan kelkkailijoista oli toinen ja Matti Kurula kolmas ensimmäisellä EK:lla. Ville Jauhiainen neljäs ja Henri Alahuhta viides. Ja C-luokassa, jolla ei ole omaa kappia eikä S-marvoa, Tommi Seppälä Lapualta Etelä-Pohjanmaan moottorikelkkailijoista piti kärkipaikkaa. Jarmo Haapiainen toisena, Pekka Mannersuo kolmantena, Teemu Niska neljäntenä ja Jari Tunttunen Joensuusta viidentenä. Siinä siis luokkien kärjet ensimmäisellä erikoiskokeella, jonka pituus oli 65 kilometriä ja Artikat yhteistyökumppanina tällä erikoiskokeella. EK2 Polaris 57 kilometriä pitkä ja meno jatkuu normaalina. Petri Westerinen ajaa puhaliluokkaan pohja-ajan 39.45. Juha Peltoniemen, Petri Törmäsen, Timo Kohosen ja Pasi Laitisen säästäessä D-luokan kärkiviisikossa. Sitten A-luokassa Joni Rinkinen ja Ari Kasanen kärjessä, kuten EK1:lläkin. Rinkiselle minuutin ja 20 sekunnin pohjat 57 kilometrillä. Esa Väisänen kolmas, Tuomo Forssell nyt noussut neljänneksi ja Jyrki Katajamaa Saariselän moottorikelkkailijoista viidentenä. Myöskin Väiski Juujärvi alkoi päästä vauhtiin, kuudes sija. Sitten Janne Nevalainen, Jari-Pekka Jumisko, Niko Korsumäki ja Pekka Ollila A-luokan kärkikymmenikössä. B-luokassa Lapuan Henri Alahuhta ajoi ensimmäiset pohjansa Enduron B-luokassa Kiantissa ja hänen aikansa EK2:lla 41.05. Peräti 3 minuuttia 15 sekuntia pohjat ennen Tero Kivelää. Sitten Matti Kurula kolmas, Mika Leppänen neljäs ja Jouni Mäntynen viidentenä. C-luokassa puolestaan Jarmo Haapiainen Mikkelistä piti parhainta vauhtia ja Hirsitalokauppias Jari Tunttunen toisena. Sitten Mannersuo, Seppälä ja Hopia C-luokan kärkiviisikossa. Petri Westerinen siis EK2 nopein puhalin Polariksellaan ja seuraavana oli vuorossa tauko Kemijärven Teboililla. Ensin tankkaus ja sitten AT-asemalle ja siitä huoltoon ja siellä esimerkiksi kytkimen ja variaattorin säätöä. Marko Saksperi häärii kelkkansa ympärillä tosi kiivaasti. Kuljettajat tekevät tässä lajissa huoltonsa itse. Siinä mekaanikot saavat vain ojentaa työkaluja ja neuvoa. Ravinto-opillisesti makkaraleipä ei välttämättä ole oikeaa evästä tässä kohdassa. Tankki täyteen ja sitten kuuntelemaan Ari Kasasen mietteitä. No niin, Ari Kasanen, monta kertaa ollut huonoa tuuria täällä Kieltissä. Kerran jäit tuonne jäälle jo ensimmäisellä siirtymällä ennen ykköspätkää. Nyt tuntuu kulkevaa hyvin A-luokan toisena tauolla. Joo, kyllä nyt kulkee. Ajo kulkee hyvin ja kelkka pelaa todella mahtavasti. Mutta miltä toi tuntuu, kun on toisena A-luokassa yleiskilpailu 17 ja puhalinkoneella 9. johto? Eikö tämäkin aika harvinaista? No se voi olla jonkin verran tasaisempaa se reitti ehkä sitä ees. Uskoisin, että siitä se voi jonkun verran johtua kyllä. Onko patikot ollut kovia? No semmoista kuplavolokkarin kokoista on. Ja ei kun siitä kasvaa. Joo. Ja täällä vieressä Tuomo Forssell suorittaa huoltojaan. Kysytään myös Tompalta. Tomppa on voittanut tämän Kiantin. Miltä tämä reitti nyt vaikuttaa? Ihan hyvä reitti on. Onko kunto mikä? Kunto on hyvä. Vähän liian hiljaa on tullut ajettua nyt. Liian hiljaa, mutta eikö tuossa ole tommonen lusikka tuossa oikean puolessa kahvassa, jos sitä vähän painaisi? No se on se. Vähän perkele. Ei oikein ole lähtenyt kulkemaan. Pitää vähän. No, mikä siinä on? Yleensä kulkee. Liian varovasti tullut ajettua. No niin, nyt sitten vaan tsemppiä päälle. Ei tiedä yhtä, nyt pitää ajaa vähän kovemmin perkele. Ihan ja tuntitolkulla tässä kisassa. Väiski Juujärvi lisää täällä öljyä ja kilpailuvalvoja Esko Kurkinen näyttelee samalla tuloksia. Miltäs korvatunturimiehellä on nyt mennyt? Täällä on ollut täällä Kiantissa sitä huonoakin tuuria aina välillä. No joo, kyllä nyt muuten olisi mennyt hyvin, mutta kaksi ei päästänyt ohi ja joudun ajaa päälle ja oli sitten kiinni jonkun aikaa. Menetin siinä tuulilasit ja... Käytiinkö siinä tiukkaa keskustelua? Kyllä.
No, milläs mielellä tästä eteenpäin? No kyllä hyvillä mielessä tuntuu, että pelaa hyvin kaikki. Niin hyvin. Joo, kone ja mies on kunnossa. Joo, no, no, kunnossa. Joo, tuiskupattia taitaa löytyä. Sillä on paljon muutakin pattia kuin tuiskupattia. Se ei muuta olekaan kuin sitä 1,5 metrin pattia. Hyvä, sitten ei, kun eteenpäin. Näin on. No niin, Pekka Tuovila, tähän saakka ainoa Kiantin kaksoisvoittaja ja viime vuoden voittaja myöskin. Miltä tämä reitti nyt vaikuttaa näin ekalla tauolla? No ihan hyvältä se, mutta isot lähtönumerot, niin on melkoista kuplablokkarin pattia, mutta eikö se tasotu, kun pääsee ohittelemaan tuossa? Niin. Onko joutunut paljon ohittelemaan? Juujärven Väiski tuossa moitti, että on ollut vähän huomaamattomia ohitettavia. Joo, kymmenkunta minun on päässyt ohi, että kyllä se siitä paranee koko ajan. Mutta huomenna on sitten taas erikö päässä kärjessä lähtemään. Joo, huomenna te lähdette A-luokka lähtee toisena. Ootko ajanut ennen kisaa, jossa tauolla D-luokalla on 9. johto? En. Nyt ajat. Millä taktiikalla tästä eteenpäin? Täysillä sisään paareilla ulos. Niin, sinkki suorana, eikä se auta mua. Joo, no niin, nyt sitten vaan tankki täyteen. Mitäs huollossa tehdä? On vähän kuntojuoma ja ei se muu. Kone on kunnossa, miestä vähän tankata. Niin. Okei, me päästetään sun töihin. Kiitos. Joni Rinkinen, vielä tästä AT:lta viime tipan tunnelmat. Miltä tuntuu johdat tällä hetkellä A-luokkaa, kun ollaan tauolla? Hyvältähän se tuntuu. Ja rauhallista otettu nyt nää. Tuntuuko hassulta johtaa, mutta olla A-luokkaa ja olla silti vasta yleiskilpailu 9? Onhan se vähän hassu, mutta taitaa olla niin pehmeä reitti tuolla. Onko siellä tuiskuttanut, kuinka reitti umpeen? Viime yönä oli aika kova tuuli ja tämmönen pilvinen sää on ollut eilisestä asti. Kyllä siellä tuiskupatti on ja lunta on ihan älyttömästi. Hamina se joku 5 senttiä, on se vähän erilaista ajaa. Kone pelaa hyvin ja mieli on korkealla. Kyllä, kyllä. No niin, sitten eteenpäin. Eri puolille maailmaa kaikkiin matkapuhelimiin latureita valmistava Salcom oli isäntänä EK3:lla, joka on pituudeltaan 70 kilometriä. Kattikaksikko Rinkinen Kasanen ajoi sinne jälleen pohjat, korvatunturin Väiski Juujärven ollessa A-luokan kolmonen. Juha Peltoniemi, Petri Westerinen ja Petri Törmänen puolestaan olivat nopeimpia D-luokassa ja pätkän nopeimman kympin kärjessä. Heidän välinsä toiselle tilalle ajoi B-luokan nopein Henri Alahuhta. Valtteri Vahvaselkä, jonka nimi sopii erinomaisesti moottorikelkkailijalle, oli puolestaan C-luokan nopein. Ja näin oli ensimmäinen päivä päässä. Mika Kormano tulossa maaliin. Ja tässä huippukartturi Timo Hantusen mielipiteitä lajista. Timo Hantunen, sä oot yksi meidän kovimpia kartanlukijoitamme. Hoidat Sebastian Lindholmin nuottipuolta. Miten sä tämän enduro-kelkkailun laitat tähän moottoriurheilun kovaan kirjoon? Onko tämä vaativuudelta ja kovuudelta minkälainen laji sun mielestä? Kyllä se vaatii mieheltä ja kelkaltakin ihan tuota kiitettävää kuntoa. Nimittäin ei 2,5 ekokilometriä per päivä, niin ei olla ihan heikkokuntoisena eikä huonolla kelkalla. Kuka sulla on tässä suojattina? Tuo Tero Kivelä ajaa tuossa B-luokassa ja numerolla 74. Miten se on päivä mennyt? No ihan kohtalaisesti, pikkusen on mies kuulemma hankeillut siellä, että mä oon just sanonut, että yhdessäkin kohtaa kun oottelin sitä, että menikö harhaan vai hankeen. 25 minuuttia on tällä hetkellä johtavaa takana ja tuossa jossain 10 sakissa B:ssä, oliko odotusten mukana?
No ehkä pikkusen huonommin on mennyt, että ei kestä ihan semmoisia 50 minuutin hangessa ajoja, että kannattaisi mennä ihan reittiä myöten, vaikka karvan verran rauhallisemmin. No nyt sitten tiukka puhuttelu ja aamulla uudestaan. Kyllä, ja huomenna pattia löytyy. Hyvä. Joni, 11 minuuttia 47 sekuntia tällä hetkellä puhelinkoneella johtavaa Juha Peltoniemen matkaa. Onko se huomenna otettavissa kiinni? On. Helppo homma. Asia selvä. Me jäädään mielenkiinnolla katsoa, onko se helppoa. Joo, selvä. Ja täällä vieressä Tuomo Forssell suorittaa huoltojaan. Lunta on joka paikka täynnä. Se on saatana mettässä. Ai se olikin Sakke täällä, joka putsaa. No Sakke Mustonen, lunta on joka paikka täys. Teillä on lähtenyt nyt vähän paremmin kulkemaan. Joo, kyllä. Saatais mies vaan pikkasen enempi suuttumma, niin ruppais pelit laulamaan. Joo, nyt sentään jo nousi 3 sakkia A-luokassa, mutta eroa on kärkeä aika rankasti hetkinen. Sitä on 22 minuuttia, 10 minuuttia tuohon rinkiseen. Mites huomenna, kun lähtöjärjestys kääntyy, onko sauma kaventaa? Ilman muuta. Kyllä nämä A-luokan kuskit tulee huomenna lujia. Henri Alahuutta, sä oot tällä hetkellä yleiskilpailun 3. kun eka päivä on takana ja johdat B-luokkaa. Oliko yllätys tämä sijoitus? No ei oikeastaan, että Lieksa viimekin edellinen SM näytti jo, että oli aivan hyvin peen kärjessä siellä ja siinä on odotettu, että voi olla se hyvin menö, niin pystyy aivan tuonne. Tavoitteet on kyllä asetettu, mutta tietysti jos ongelmia tulee, niin silloin se ei onnistu, mutta nyt meni kaikki suht kohta hyvin. 4 minuuttia 53 sekuntia kärkeen huomenna. Toiseksi viimeisenä luokkana liikkeelle. Patikko varmaan lisääntyy. Pystytkö pitämään sijoituksen tai taistelemaan jopa tämän kisan voitosta? No, yrittää tietysti täytyy, mutta huomattavasti kovemmaksi on se tulokisa, kun röykky kasvaa ja ongelmia voi tulla sitä kautta ja toinen päivä. Mutta yrittää tietysti täytyy. Tällainen se oli ensimmäinen päivä. Ei tule minulle aivan heti mieleen, koska viimeksi puhelinkoneella on johdettu SM Enduro-osakilpailua näin selvästi ja vielä monen kelkan voimin. Todella mielenkiintoinen lauantaipäivä on luvassa. Lähdetään siihen seuraavaksi. Huimia olivat kuljettajien mietteet ensimmäisen päivän jälkeen siitä, saadaanko puhelinluokan kuljettajia kiinni vai ei. Joka tapauksessa mielenkiintoinen lauantaipäivä avautui Kemijärven jäällä 5 kilometrin yleisörykäisyllä Teboilin rannan tuntumassa. Tällä 5 kilometrin pätkällä eroja ei vielä paljon syntynyt. Puhelinluokassa Timo Kohonen ajoi pohjat aika 2.42. Tommi Seppälä oli C-luokan nopein 2.13. Heikki Pyykönen puolestaan B-luokassa 2.28. Ja Niko Korsumäki ajoi ensimmäiset pohjansa EK5:llä aika 2.13. Huomatkaa Tommi Seppälä, hyvä suoritus tässä kohdassa. Sama tulos kuin A-luokan nopeimmalla Niko Korsumäellä. Sää oli huomattavasti perjantaipäivää kauniimpi. Aurinkokin jaksoi jo hymyillä. Tuntureitten takaa Kemijärven jäällä, missä tämä EK1 ajettiin. Kohonen siis puhelinluokassa, Niko Korsumäki A-luokassa, siinä SM-luokkien nopeimmat, sitten Tommi Seppälä C-luokan nopein ja Heikki Pyykönen puolestaan B-luokassa ykkösenä. Ja tässä tilanne kärki kympin osalta luokkaan katsomatta EK5:llä. Samaan aikaan, kun EK5 ajettiin Teboilin maisemissa, valmistauduttiin neitsyt matkaan kilpailukeskuksessa Bombardier lumikiitäjällä laitteelta, joka on molemmin puolin sotiamme toiminut pohjoisessa tärkeänä postinkuljettajana ja myöskin henkilöliikenteen linkkinä. Kutsuvieraita oli kutsuttu melkoinen lauma mukaan kyytiin ja hyvin he sinne kaikki mahtuivat laitteeseen, joka on postiauton väreissä.
vahinko, että itse Posti-Pekka Vennamo ei ehtinyt paikalle. Erikoiskoe 6, Suomen autokatsastuksen nimikkopätkä pituudeltaan 60 kilometriä, ja Jarmo Haapiainen ajoi sinne pohjat 36-21, ja samalla tietenkin hän oli tällä ajallaan luokkansa nopein. Jari Tunttunen, hirsikauppias Joensuusta, pääsi myöskin loistavaan menoon ja ajoi hienon ajan tälle erikoiskokeelle, ja näin C-luokan miehillä kaksi nopeinta aikaa tälle pätkälle. D-luokassa Aki Pesonen, B-luokassa Antti Rounaja ja A-luokassa Pekka Tuovila, joka tässä tankkaa, ottivat kärkipaikat haltuunsa. Ja näin sitten Kemijärven Tepoililta tauon jälkeen liikkeelle ja kohti erikoiskoe 7. Erikoiskoe 7, Yamahan ja Arvissonin nimikkopätkä sekä erikoiskoe 8, A-vakuutuksen pätkä johti ringin ja koko letkan viimeiselle EK9:lle. Jossa isäntänä konekesku ja Skidoo. 60 kilometriä päätteeksi ja puhalinluokan nopeimpana Aki Pesonen, C-luokassa Tommi Seppälä, B-luokassa Risto Käkelä ja huippuluokassa A-luokassa Pekka Tuovila ajoi nopeimman ajan viimeiselle erikoiskokeelle, Niko Korsumäki ja Jarkko Raivio seuraavina, sitten vielä Vellu Halonen ja Pertti Lainekin kärkiviisikossa viimeisellä pätkällä. Ja niin vain käytiin, että porukka odotti kuin tulisilla hiilillä kelkkoja maaliin ja erityisesti A-luokkaa Kemijärven liikuntakeskukseen, kisakeskukseen. Ja kysymys kuului, kuka voittaa tämänvuotisen Chiantin? Onko se Korsumäki, onko se Pekka Tuovila vai onko se Joni Rinkinen, joka ajoi muun muassa viimeisen erikoiskokeen katkenneilla takaiskuvaimentimilla? Ja erikoiskoe 9, B-luokan Tommi Seppälä pohjat, Jarmo Haapalainen toisena, Pekka Tuovila kolmantena, Niko Korsumäki neljäntenä ja Jari Tunttunen viidentenä. Kärkikympissä myöskin Vellu Halonen ja kumppanit, kun oltiin sitten maalissa Lumikissan katolla. Ja niin käytiin, että Niko Korsumäki otti voiton, Pekka Tuovila toisena ja Joni Rinkinen kolmantena. Eli Tuovilan ennustukset siitä, että 20 minuutin takaa noustaan voittoon. Ja Giant päättyi Niko Korsumäen juhlaan illalla palkintojen jaossa liikuntahallin suuressa juhlasalissa, jossa kansa hurrasi. Ja tässä Niko Korsumäen vauhdin myötä sitten odottelemaan ensi vuoden Giant-kilpailuun.
Tervetuloa seuraamaan myös näin videon välityksellä vuosituhannen viimeistä todellista moottorikelkkakisaa järjestyksessään 9. Giantia Koillisen Lapin lumen täyttämiin maisemiin. Perinteiseen tyyliin jättiläisen onnistuu selättämään se, jonka kestävyys on kohdallaan, se joka taitaa kivitalon kokoisten pattien taian ja se joka pysyy nopealla ja vaativalla reitillä ja jaksaa rutistaa loppuun saakka. Kaksipäiväiselle Toivio-retkelle lähdettiin lähes 200 pailakan letkassa ja todella mielenkiintoisessa SM-sarjan pistetilanteessa. Suomen mestaruuksien ja cup-mestaruuksien osalta kaikki oli vielä auki 3 ajetun osakilpailun jälkeen. Jättiläisen reitti noudatteli lähes 100-prosenttisesti vuoden 1998 uria, mutta kuten tiedettyä, niin Lapin säänhaltijat ja vaikeat olot nostavat vaikeusastekerrointa aina huimasti. Ne, jotka odottelivat saavansa ajaa auringonpaisteessa ja hankikeleissä, pettyivät raskaamman kerran. Mutta näiden miesten ja tällä kertaa myös 4 naisen ranteissa on ruista ja pakaroissa paukkua, kestämään roimaa röykytystä, huimia hyppyjä ja väsymyksen vapinaa 500 erikoiskoekilometrin verran. Liikkeelle jättiläisen kainaloon EK1:lle lähdettiin upean lähtöpaikan liikuntakeskuksen pihalta. Ja kärjessä tietysti täysin omien latujensa tallaaja, legendaarinen 999, eli Kairan kulkija. Erikoiskoe numero 1 oli 67 kilometrin mittainen autokatsastuksen nimikko EK. Ja koska arpa pisti letkan kärkeen tasaiselle paanalle luokan D-puhallinkoneet, niin ei liene suuri yllätys, että yleiskilpailun kärki näytti listan mukaiselta. Taisto Kelkka Enduron SM ja Suomen Cup pisteestä alkoi siis tuimana, mutta joidenkin haaveet pistepussin kartuttamisesta romahtivat heti alkuunsa. Helppoa ei tuntunut olevan oikein kenelläkään. Siitä hieman lisää seuraavassa. Niko Korsumäki, Joni Rinkisen metsästys nyt ei ihan Giantissa onnistunut. Mitä tapahtui? Joo, no se lähti ihan hyvin kulkee eka EK ja 5 kilometriä päästiin, niin sitten aukeelta mentiin mettään takaisin, niin siinä oli tuiskupatteja pari 3 peräkkäin ja niistä lähti jakamaan ja ympärikelkka ja rattiakseli poikki. Se oli sillä selvä, ei mitään mahdollista jatkaa. Joo, se oli sillä selvä, koska ei kääntynyt mihinkään suuntaan enää, niin se oli pakko lopettaa siihen. Alukka lähti liikkeelle tuossa aika myöhään, olisiko sillä ollut vaikutusta? No kyllähän sillä tietysti vähän oli, että kyllä se
enemmän tai suureni patit siihen ehdottomasti, että se vaikutti, mutta oli niitä jo valmiiksi. Eli niin sanotusti vaan huono tuuri. Joo, kyllä se oli huono tuuri. Mitenkäs 9. Kiantti on lähtenyt liikkeelle? Miltä maistui meno? Ihan hyvältä on maistu meno. Että ei mitään pahempia virheitä ole tehty. Taistelu SM-pisteistä on kova edelleen ensimmäisen legin jälkeen. Kyllä, ihan tiukkaa se kärjäs tulee olemaan. Minkälainen oli reitti tällä kertaa? Oliko pehmeät? Nyt oli pehmeätä ja semmoista aikamoista röykytystä. Mutta ei se mitään. Kaikilla se on sama siinä. Koneet kestää ja mies kestää. Kyllä, ne tähän saakka ainakin. Toivotaan ainakin, että kaikki kestää maaliin saakka. No mites silloin kun mennään täyttä, niin onko niitä nippanappapaikkoja semmosia sydänkäy kurkussa ollut yhtään? Kyllä, nyt tänäänkin joku kymmenkunta ollut. Niin Väinö Jytärvi, sulta noita kolmussijoja Giantista löytyi. Niin onko nyt tosi mielellä tarkoitus kirkastaa sijoista? Kyllä. Miten se on mennyt? Kypärä on ihan märkä. No hyvin mulla on mennyt, ei ole sillä ongelmaa ollut. Ne ei taho vain nähdä. Joo, sitä on valitellut muutkin. Joo. Eli tämmönen höppörä keli ja niin, harmaa keli. En minä ainakaan riskiä ole tohtinut ottaa. Olen ajanut vain sillä antanut paukuttaa sitä 1,5 metrin pattia. Se kuusi hyvästi. Petri Korhonen, vähän on tuommoinen utunen keli ja tuossa pistit keltaista laseihin. Mistä johtuu? No se kaveri neuvoi äsken tuossa, kun kysyin, niin toi. Keltaisella jotain näkisi, mutta toi punainen linssi äsken niin ei siinä nähnyt kyllä yhtään. Eli se oli tosi vaikea ajaa? Tosi vaikea ajaa, että kun tuli yhtäkkiä aina niitä lentoja, sitten ei tiennyt missä olin. Miltä se tuntui reitti muuten? Aika kovaa kuulemma. Joo. Tankka. No ei se nyt niin kauan pehmeätä, ne on ne patit onneksi. Sitten lunta on kyllä hitsi hyvin, että hieno laske. Pekka Tuovila, nyt vähän tökki, mikä vika? Kytkimen jousi poikki ja on ehtiikö vaihtaa? Ehti ja ykkös EK:lla meni valmistuksen vakaan ja että oikein tosissaan vastusta. Näin jutteli oman kylän poika Pekka Tuovila, kaksinkertainen jättiläisen kesyttäjä, jonka remonttipuuhat vaihtuivat hieman myöhemmin hallitsemattomaan hyppyyn ja keskeytykseen. Timanttinen kisa kuitenkin jatkui. Kapina ei kahta miestä kaipaa ja kuvamme tulee EK3 maastosta crossiradan muhevasta möykkymetsästä.
Kuten jo hetki sitten asiasta viitteitä saimme, niin aina ei pelkkä tahto ja taito riitä. Kovassa timanttisessa kelkkakisassa tarvitaan myös ripaus onnea. Kärkeen ennakkoasetelmissa rankattu ja ajajia karsiutui ladulta yksi toisensa jälkeen ja oman Sputnik-esityksensä antoi myös Joni Rinkinen. Huikea lento ja sitä seurannut mälli veivät miehen ajohalut ja yhdeksäs Giant tyssäsi kuuluisaan Kemijärven knööliin. Jo tässä vaiheessa, kun matkasta oli melkein puolet taitettu, näytti P-luokan Petri Roinisen meno helpolta. Mutta oliko se liian helppoa? Tuloaikako se on tuon 16 Erikoiskoe numero 5 oli toisen kilpailupäivän avausraita, ja kun herrasmieslajista on kyse, niin naiset päästettiin vaikkapa jäälle ensimmäisenä. Tosin kyllä vitosen tulokset myöhemmin ruksattiin mitättömiksi, sillä reitti muuttui ja kaikille ei saatu vertailukelpoisia aikoja. Jättiläisen kesytyksessä mukana olleet 4 naiskuljettajaa tekivät urhoollisia viekottelutöitä, mutta sen verran moukka on koillisen jätti, ettei mimmejä helpolla päästänyt. Edessäpäin odottivat muun muassa kelkankaivuoperaatiot, jotka kestivät useampia tunteja. Kaikesta huolimatta aplodit urheille naisille myös siellä kotikatsomoissa. Tässä sitten kertauksena toisen kilpailupäivän ensimmäisen noteeratun erikoiskokeen tulokset.
Koska toiseen kisapäivään lähdettiin yleiskilpailun osalta käännetyssä lähtöjärjestyksessä, alkoi tuloslistan kärkeen ilmestyä hiljalleen muitakin kuin puhallinkoneita. Tänä vuonna Giant Pack haluaa aivan erityisesti kiittää Suomen puolustusvoimia yhteistyöstä, ja niinpä välitankkausta tehdään tässä varsin rauhanomaisissa oloissa Ristilammen maastossa. Armeija marssii mahallaan, mutta kun kelkkaurheilusta on kyse, niin myös liukuvalla ajalla. Kemijärven ampumaleiri ja Jättiläinen mahtuivat samaan maastoon täydellisen hyvin. Hukkaat, jos jää kiinni! Nyt olisi pieni reikä, kun kädet vapisee perki. Mahtu se siihen. Kun kilpailijalla on kaikki kohdallaan, niin meno ja juttukin maistuvat. Väinö Juujärvi ja Petri Roininen maistelivat muiden mukana 9. Giantin 9. erikoiskoetta. Edessä oli siis viimeinen voiman puristus ennen vapauttavaa ruutulippua. Jotta moottoriurheilun näytelmään saadaan mukaan kaikki draaman ainekset, niin EK9 jälkeenkin vielä saatiin kärjen osalle muutoksia. 9. Giant oli palkintojen jakoa vaille valmis. Miljoonan loikan, 100 000 kolauksen ja turtuneen peukalon voimin päästiin ruutulipulle. Ja sieltä Jättiläisen perinteiden mukaan hieman helpommalla kyydillä suoraan kaikkien sydämiin. Hieno, upea kisa. Vuosituhannen viimeinen todellinen kelkkakisa ja vain yksi Jättiläisen kaataja, kesyttäjä, Petri Roininen. No niin, ja se on pakko kysyä. Tämä on varmasti se ihanin hetki. Mikä oli kaikkein kamalin hetki 2 päivän aikana? No, kamali hetki oli tänään 8 pätkällä EK:lla, niin tuiskupattia siitä ympäri. No miten siinä? Ei kummemmin. Pystyt jatkaa heti? Joo, eikä mennyt edes tuulilasikaan, mikä mulla normaalisti menee. Eli maaliin tultiin ja voitto hanskassa. Jättiläinen ei nuku. Se vain lepää ja kahmii suurilla lapiokourillaan kokoon entistä mahtavampia möykkyjä ja pulleampia patteja. Uuden vuosituhannen auettua Jättiläinen taas oikoo jäseniä. Tervetuloa mukaan!
Tervetuloa taas hyvät vauhtiurheilun ystävät jättiläisen maille, koillisen Lapin talviauringon alle. Lähtöjärjestyksen arvonta aiheutti ylimääräistä nipistelyä kilpailijoiden hermosäikeissä, mutta vain tyyntä hymyä upean Giant-tytön Saila Keskimaunun huulilla. Kemijärven Kuumaniemen tori keskellä kylää osoittautui aivan oivalliseksi lähtöpaikaksi. Oman loistonsa alueen henkeen toi Upi Kärrin ja lumenveistotiimin rakentamat lähtö- ja maalilava. Koillislappilaista osaamista kaikki tyynni. Maailman moottorikelkkailun keskus Kemijärvi kokosi kymmenennen kerran kestäville keväthangilleen hurjan joukon taistelemaan jättiläisen kesyttämisestä. Oli vuosituhannen ensimmäisen Giantin aika. Ja itse oikeutetusti paikalla on kaikki Giantin läpikolunnut Mr. Moottorikelkkailu Aarno Erola. Ja totta kai täysin omalla oikeudellaan lähtölipun alle komuavat myös nämä veikeät kairan kulkijat. Legendaariset 999 ja 666. Kuumaniemen torilta alkaa hiljalleen kuulua tuttua pörinää ja pakosauhuakin nousee. Tässä odottelee Jarkko Hapon Skiduu ohjastajaansa. Varovaisia kiekkoja koneeseen tarjoilee myös Janne Haverinen numero 90, C1 nestekoneluokan kuskeja. Ykä Seppäsen vankoissa rattikäsissä on ruutulippu valmiina päästämään kairankulkijat mihinkäpä muualle kuin Koilliskairaa. Juhla Giantin latu on avattu.
Ja koska lähtöarvonnossa kävi taas niin kuin kävi, niin Giantin kärjessä taivalsivat jälleen kerran pienempien luokkien koneet. EK1 eli Suomen autokatsastuksen jälkeen kärki näytti tältä. Yki Aarnio kaasutti keulassa C2-luokan nestekoneellaan. Jani Rytilahti kulki toisena, Petri Kulmala kolmantena, Kimmo Räsänen oli neljäs ja Jani Kerkelä viidentenä. Eroakin oli kertynyt jo minuutin verran. 48 kilometrin mittaisen Konekostamo Oy:n nimeä kantavan erikoiskokeen jälkeen Yki Aarnio piti edelleen kokonaiskilpailun ykköstilaa hallussaan. EK:n toiseksi nopein oli Jani Kerkelä. Jani Rytilahti jäi Kerkelästä 10 sekuntia ja Mika Jussila oli aloittanut kovan nousun Kostamolla. Hän oli neljäs. Mikko Vainionpää oli viidenneksi kerkiävin. Kahden ajetun erikoiskokeen jälkeen oli tietysti paikallaan tauko ja tankkaus. Polttoaine- ja ravintotäydennykseen kartaa tässä Suomen kelkkaenduron huippunimistä Mika Korsumäki numerolla 21. Ari Kasanikin ottaa tauolla kupin kuumaa, eikä Tuovilan Pekkakaan ole selvinnyt kilpailun alusta ilman huoltotarvetta. Giantin vaativa reitti puskee hikeä pintaan heti ensi kilometreistä lähtien ja taukotyylejä on monta. Joku lisää, toinen pistää pikku riptiisiksi. Sielun, fysiikan ja tekniikan ravinnon jälkeen kivutaan taas jättiläisen harteille. Ensimmäisenä Giant päivänä aurinko siivitti mukavasti kilpailijoiden menoa. Vaikka vuosituhannen ensimmäisen Giantin hyppyt eivät heti alusta olleetkaan niitä kivitalon kokoisia, niin aina sattuu ja tapahtuu. Tällä kertaa Finnairin mannekiinina on arktisella kissallaan numero 6, Mika Leppänen, ja juuri kameran edessä. Siinä on ja pysyy, mutta katsokaapa kuinka kameramiehemme heltyy. Perkele, tuo kaveri, tuu. Releet pannaan sivuun ja Leppäsen poika pääsee paanalle. Mm-hmm.
Kiitos. Aloituspäivän toisen lenkin mielenkiintoisia tuloksia tässä. Yki Aarnio pystyi vielä EK3:nkin jälkeen pitämään kärkisijan hallussaan. Mika Jussila hävisi raivoisasta pysytyksestä huolimatta 10 pientä sekuntia lisää. Kolmantena tällä pätkällä taivalsi hyvään vauhtiin päässyt Jani Ryytilahti, neljäntenä Petri Kulmala ja viidentenä Mikko Vainionpää. EK numero 4, Sumeko, oli sekin hyvät 65 kilometriä pitkä. Yki Aarnio piti keulan, mutta Jani Rytilahti jäi vain 9 sekuntia. Mika Jussilan taival ei kulkenut aivan edellisen kiirustaipaleen tahtiin ja hän jäi 37 sekunnin päähän. Neljäntenä Kulmala, viidentenä Kerkelä. Giantin yhteistyökumppanit pääsevät hyvin esille, niin tänäkin vuonna Kuumaniemen kuumalla kisatorilla, mutta myös taukopaikoilla ja maastossa. Aurinkoisessa säässä ajettu ensimmäinen kilpailupäivä sujui hyvin, mutta pettymyksiäkin oli. Etukäteen suosikeista putosi pelistä pois tekniikan petettyä muun muassa Joni Rinkinen sekä edellinen jättiläisen kaataja Petri Roininen. Jättiläisen kainalokuopista levisi taas ilmoille yllätyksen tuoksu. Ja tässä sitten ruudussa yhteenvedettynä yleiskilpailun kärki ensimmäisen kisapäivän jälkeen. Johdossa Artti Katilaan Yki Aarnio. Toisena Jani Rytilahti 2.51 perässä, kolmantena Mika Jussila 3.40 kärkeen, neljäntenä Jani Kerkelä 4.44 kärkeen, viidentenä Petri Kulmala 5.13 kärkeen, kuudentena Mikko Vainionpää, seitsemäntenä Arne Simula, kahdeksantena Markus Karppinen, yhdeksäntenä Janne Haverinen ja kymmenentenä Jari Niemelä. Giantin toinen kilpailupäivä ei valjennut yhtä aurinkoisena kuin ensimmäinen, mutta ladulle veti myös telankin mieli. Jarmo Laurila tumppaa tulpajohdot kiinni ja Giant-lippu heilahtaa lähdön merkiksi. Ja kun Kemijärvellä ollaan, niin kelkkailusta kiinnostuneita on runsaasti paikalla. Kuumaniemen torille on näet helppo tulla. Nestekoneiden A-luokassa ajava J.P. Jumiskokin on valmiina taistelemaan Giant-pytystä ja upeasta lomatontista Pyhätunturilla. Giantissa myös leidit taistelevat jättiläisen kesyttämistaidoissa. Leidit lumilla profiilin meille piirtää Savon tyttö Tiina Kokkonen. Leidit johdattavatkin meidät toisen kisapäivän vauhtiin. 5, 4, 3, 2, 1, ajaa! Samalla kun Harri Helin tässä meille punaisella pollellaan huimistelee, on paikallaan katsoa kuinka kävi erikoiskoe vitosella, joka oli nimetty Giant-yhteistyökumppanille Menefonille. Eipä tainnut Teemu Niska juuri puhelimeen ehtiä, sillä hän kirjoitti pätkän pohjat.
Janne Nevalainen oli toisena 53 jääneenä ja kolmanneksi kiristi Ville Varis. Neljäntenä matkasi Jarkko Happo ja viides tila Benefun pätkällä meni Henri Alahuudalle. Loput näettekin ruudusta. Toisen päivän käännetyn lähtöjärjestyksen vuoksi pätkävoittajien nimilista alkoi muuttua. Giantin polttoainehuollosta vastaavan Teboilin nimikkotaipaleella kiireisintä vauhtia piti edelleen Teemu Niska B-luokan nestekoneellaan. Mutta katsokaapa eroja. Nyt oli mukana jo ajamisen makua rallityyli. Lyhyellä erikoiskokeella 10 ukkoa 7 sekunnin sisällä. Ja totta kai Giantissa mukana on myös yhteyksien tekijänä Sonera. EK7 oli peräti 60 kilometriä pitkä ja siitä huolimatta Ville Varis pystyi jättämään Teemu Niskaa vain 5 sekuntia. Muiden sijojen osalta erot olivatkin jo sitten selvempiä. Mika Kursumäki hävisi Varikselle 1.45, Pekka Tuovila 1.52, Mika Palvianen 1.56 ja J.P. Jumisko 1.59. Siinä tulosten taustalla Mika Palvianen toi Polaristaan läpi tuiskun ja tässä vielä toistaiseksi tuntemattoman kuskin tyylinäyte. Täältä sitä tullaan, jahka tuo iskä jaksaa pitää kierroksia yllä. Suomen armeija on ansiokkaasti ollut mukana vuosien saatossa Giant-kuvioissa ja ristilmän taukoa vietettiin taatusti turvallisella maaperällä puomien ja kymmenien väijymiesten selän takana. Vaikka ristilmän alueella oli menossa harjoitus, mahtui Giantkin siellä taas piipahtamaan. Ja näköjään siellä piipahti moni muukin. Pitkään touhuissa mukana olleen Giant-järjestelyporukan kokemuksella Teboilin Terra saadaan soljumaan tankkiin sujuvasti ja kilpailijat pääsevät viimeisille armahtaville pätkäkilometreille. Ristilämen taukoa näyttää kiinnostavan myös muiden kelkkalajien edustajia. EK8 kulki mainiosti yhteistyökumppani Kerherille ristittynä. Teemu Niska äityi skidullaan aivan mielettömään menoon. Henri Alahuhta hävisi kasilla yli minuutin. Ville Varis lennähti kolmanneksi 1.10 kärkeen. Neljäntenä oli Jarkko Happo ja viides Mika Korsumäki. Mutta jossain siellä jättiläisen vatsanahan tienoilla asui yllätys. Vielä se ei ollut valmis putkahtamaan esille. Mutta... vuosituhannen ensimmäisen Giantin ratkaisukilometrit olivat pian edessä. Rankka viikonvaihde vaati veronsa ja jotenkin leiviluokassa kisan raakuus alkoi painaa. Koilislapin hanki nappaa tässä syleilynsä leideistä Mari Liimataisen, mutta kun paikalla on kemijärvisiä herrasmiehiä, niin tästäkin alhosta selvitään. Huomio. Kymmenennen Giantin viimeinen erikoiskoe kulkee itse oikeutetusti järjestävän seuran nimeen. 59 kilometriä ilman hetkenkään hellittämistä huimaa huutoa kohti ruutulippua. Ville Varis on taas vauhdissa.
12 sekuntia edellä Mika Korsumäkeä, joka oli lähtenyt selkeästi taistelemaan Giantin voitosta. Kolmantena ysillä taivalsi Janne Nevalainen ja neljänneksi ehti Jarkko Happo. Kemotin tyttöjen pyörittämässä upeassa meijerikahviossa uumoiltiin jo ratkaisujen tapahtuneen. Taisipa siinä mennä maitokahvi väärään kurkkuun edellisvuoden kilpailujohtaja Riipiselläkin, jos olisi tiennyt, mitä taustalla oli tapahtumassa. Mutta vielä ennen tulosten julkistamista katsastukseen. Kohteena Ari Kasasen kämmenet. Miten osa kuntoon? En tiedä. Annaan tervaa niin hyvää. No, pakko yrittää. Joo, ja niissä on tuota niin paikka-ainettakin tuota tämmöistä niin sanottua laastaria, elävää laastaria, mitä se on, niin se on yhdistettynä noihin rakkoihin aika huima oloinen. Pystykö enää puristamaan kanavaa tuossa viimeisellä ekon? Pinsettiotteella piteillä. Hyvin on tullut pinsettiotteella. Hyvä Ari. Niin, pinseteilläpä hyvinkin. No tässä sitten Giant 2000 lopputulokset. Kaikkien takaa tuli mies, joka nappasi Giant-pokaalit kotikylään Kemijärvelle ja itselleen Pyhätunturin upean lomatontin. Mika Jussilan järkevä ajo ensimmäisen päivän hyvällä lähtönumerolla, mutta oiva vauhti myös toisena kisapäivänä pitivät miehen yleiskilpailun kärkipaikalla C1-luokan nestekoneella. Kemijärveläisten ja Mika Jussilan päivän täydensi tyttöystävän Mia Lappalaisen upea panos. Mia voitti selvällä erolla leidiluokan ja päihitti toiseksi tulleen Virpi Ojaniemen 6.5 minuutilla. Kolmas leidipytty meni Mari Liimataiselle. Kokemusta ja näkemystä luokan, eli seniorit voitti ylivoimaisesti Pekka Niemi, Arno Erola oli toinen ja Matti Turunen kolmas. Mutta syöksytäänpä nyt porukalla iltavalaistulle Kuumaniemen torille. Jätetään jäähyväiset vuosituhannen ensimmäiselle Giantille. Mutta muistakaa, jättiläinen odottaa. Kuka kysytti jättiläisen vuonna 2000? Kenet te haluatte tänne lavalle? Mika! Mika Jussila, tervetuloa! Giantin ykkönen! Ja täytyy todeta, että tämä oli tietysti tähän yhteen perheeseen kohtalaisen mukava ilta. Mia ja Mika kuittasivat voitot ja varmaan on juhlan paikka. Tulit maaliin, niin olit aika pöllämystyneen näköinen. Tietysti se on, kun C-luokan koneella tullaan ja ollaan ykkösiä, mutta tuota, sait hyvän kaulan eilen. Ja sitten tänään niin ilmeisesti se järkevä ajo, niin se ratkaisi homman, että sä et lähtenyt hulluttelemaan. No en lähtenyt hulluttelemaan niin paljon kuin pystyin ja aivan hyvin nämä meni. Koska se tuossa sitten niin tajuntaan simahti se, kun minä olet tuossa yritin tolkuttaa, että olet mahdollinen Giantin voittaja, niin oliko 20 minuutin päästä tulla kelekan päällä, niin silloin jo pikkusen nyrkki heilahti tuuletuksen merkiksi. Silloinko se vasta tajusi? Eikö kotona tuosta saunomasta olin? Silloin vasta huomasin, että hyvä, taitaa olla totta. Otitko emänä saunaan mukaan? Otin. Hyvä.